PersepolisVillage.com. Batzuk. Sina. Sina. Kaixo. Hei. Hei. Berak. Han. Han. Bera. Han. Han. Ura. Se. Se. Au, au. Tama, tama. Tama, tama. Ori, ori. Tuo, tuo. Tuo, tuo. Guk. Me. Me. Aiek. Ne. Ne. Egunon. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Egunona. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Arratsaldeon. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Gauona. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Agur. Hyvästi. Hyvästi. Mesedes. Ongi etorria zara. Ole hyvä. Tervetuloa. Ole hyvä. Tervetuloa. Eskerrik asko. Kiitos. Kiitos. Vai? Joo. Joo. Es? Ei. Ei. Ona. Hyvä. Hyvä. Txarra. Huono. Huono. Maisua, MR. Mestari, MR. Mestari, MR. Emakumea, MRS. Nainen. MRS. Nainen, MRS. Andereñoa, andereñoa. Nuori nainen, neiti. Nuori nainen, neiti. Neidut. Haluan. Haluan. Estut nai. En halua. En halua. Non. Missä. Missä. Non dago. Missä on. Missä on. Non dago komuna. Missä on vessa. Missä on vessa. Zenbat. Kuinka paljon? Kuinka paljon? Zenbat balio du. Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Erlojua, ordua. Kello, kello. Kello, kello. Zer ordu. Mikä aika? Mikä aika? Zein ordutan. Mihin aikaan? Mihin aikaan? Zuk daukazu. Sinulla on se. Sinulla on se. Baldaukazu. Onko sinulla? Onko sinulla? Ulertzen dut. Ymmärrän. Ymmärrän. Ez dut ulertzen. En ymmärrä. En ymmärrä. Ulertzen alduzu. Ymmärrätkö? Ymmärrätkö? Da. Se on. Se on. PersepolisVillage.com. Bi, agurrak. Terveisiä. Terveisiä. Kaixo. Moi. Moi. Zer modus. Miten menee? Miten menee? Zer berri. Mikä on uutta? Mikä on uutta? Zer gertatzen ari da? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Hasiera. Koti. Koti. Jaun andreok, eskerrik asko etortzeagatik. Hyvät naiset ja herrat, kiitos saapumisesta. Hyvät naiset ja herrat, kiitos saapumisesta. Nola dago dena. Miten kaikki on? Miten kaikki on? Aspaldiko partez. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Denbora luzea da. Siitä on pitkä aika. Siitä on pitkä aika. Denbora pasada. Siitä on aikaa. Siitä on aikaa. Nola da bizitza. Mites elämä? Mites elämä? Nola da zure eguna. Millainen päiväsi on? Millainen päiväsi on? Luzeegia izan da. On ollut liian kauan. On ollut liian kauan. Zenbat denbora izan da. Kuinka kauan se on ollut? Kuinka kauan se on ollut? Placer bada zu ezagutzea. On ilo tavata sinut. On ilo tavata sinut. Beti da placer bazu ikustea.
On aina ilo nähdä sinua. On aina ilo nähdä sinua. Erosi. Ostaa. Ostaa. Nideana ja etäistä urkesnitsäket. Voinko esitellä veljeni ja sisareni? Voinko esitellä veljeni ja sisareni? Arratsaldeon. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Zer ari da gertatzen? Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Jai zoriontsuak. Hyvää lomaa. Hyvää lomaa. Ondo altzaude. Oletko kunnossa? Oletko kunnossa? Eguberion. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Non eskutatu zara. Missä olet piileskellyt? Missä olet piileskellyt? Urteberion. Hyvää uutta vuotta. Hyvää uutta vuotta. Nola da zure gaua. Millainen yösi on? Millainen yösi on? Zertan ibili zara urte hauetan guztietan. Mitä olet tehnyt kaikki nämä vuodet? Mitä olet tehnyt kaikki nämä vuodet? Noiz izan zen elkar ikusi genuen azken aldia. Milloin viimeksi näimme toisemme? Milloin viimeksi näimme toisemme? Aspaldi dira ikusten zintudanetik. Siitä on aikoja, kun olen nähnyt sinut. Siitä on aikoja, kun olen nähnyt sinut. Zer moduz joan dira gauzak azkenekoz ikusi zintudanetik. Miten asiat ovat menneet sen jälkeen, kun näin sinut viimeksi? Miten asiat ovat menneet sen jälkeen, kun näin sinut viimeksi? Zer egiten egon zara. Mitä olet puuhaillut? Mitä olet puuhaillut? Zer moduz zabiltza. Miten menee? Miten menee? Ondo zaude. Oletko kunnossa? Oletko kunnossa? Nola tratatzen zaitu bizitza. Miten elämä on kohdellut sinua? Miten elämä on kohdellut sinua? Barkatu. Olen pahoillani. Olen pahoillani. Barkatu. Anteeksi. Anteeksi. Gero arte. Nähdään myöhemmin. Nähdään myöhemmin. Nola deitzen zara. Mikä sinun nimesi on? Mikä sinun nimesi on? PersepolisVillage.com. Poste naiz zu ezagutzeaz. Hauska tavata. Hauska tavata. Nola egiten duzu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Nola daude gauzak? Miten asiat ovat? Miten asiat ovat? Ez horregatik. Ole hyvä. Ole hyvä. Postean da zu ikustea. On hyvä nähdä sinua. On hyvä nähdä sinua. Zer moduz egon zara? Miten sinulla on mennyt? Miten sinulla on mennyt? Urte askotarako. Hauska tavata. Hauska tavata. Ondo mila esker. Eta zu. Hyvin kiitos. Ja sinä? Hyvin kiitos. Ja sinä? Egun on zuri. Hyvää päivää sinulle. Hyvää päivää sinulle. Sartu. Atea zabalik dago. Tule sisään. Ovi on auki. Tule sisään. Ovi on auki. Nire emaztearen izena Sheila da. Vaimoni nimi on Sheila. Vaimoni nimi on Sheila. Zure bila ibili naiz. Olen etsinyt sinua. Olen etsinyt sinua. Utsidazu neure burua aurkezten. Nire izena Earl da. Sallikaa minun esitellä itseni. Nimeni on Earl. Sallikaa minun esitellä itseni. Nimeni on Earl. Espero dut zure asteburua disfrutatu izana. Toivottavasti olet nauttinut viikonlopustasi. Toivottavasti olet nauttinut viikonlopustasi. Ederra da zure berri ematea. On hienoa kuulla sinusta. On hienoa kuulla sinusta. Egun bikaina pasatzea espero dut. Toivottavasti sinulla on hyvä päivä. Toivottavasti sinulla on hyvä päivä. Eskerrik asko zure laguntzagatik. Kiitos avustasi. Kiitos avustasi. Trenaa. Kouluttaa. Kouluttaa. Trenaa. Joona. Joona. Trenak. Junat. Junat. Automobilia. Autoa.
Autoa. Automobili bat. Autoa. Autoa. Taxia. Taksi. Taksi. Taksi bat. Taksi. Taksi. Taxiak. Taksit. Taksit. Itxasontzia. Itxasontzia. Vene, laiva. Vene, laiva. Itxasontzi bat. Itxasontzi bat. Vene, laiva. Vene, laiva. Hegazkina. Lentokone. Lentokone. Hegazkin bat. Lentokone. Lentokone. Autobusa. Bussi. Bussi. Autobusgeltokia. Bussipysäkki. Bussipysäkki. Autobusgeltoki bat. Bussipysäkki. Bussipysäkki. Chartela. Mapa. Lippu. Kartta. Lippu. Kartta. Chartel bat. Lippu. Lippu. Sarrerak. Liput. Liput. Libratzeko txartela. Lipun päästä eroon. Lipun päästä eroon. Txartelaren leijatila. Lippuikkunasta. Lippuikkunasta. Txarteltegian. Lipputoimistosta. Lipputoimistosta. Aireportua. Lentokenttä. Lentokenttä. PersepolisVillage.com. Lau, egaldia. Lento. Lento. Koneksioa. Yhteys. Yhteys. Koneksioak. Liitännät. Liitännät. Koneksio bat. Yhteys. Yhteys. Komunak. Kaksoisveeseet. Kaksoisveeseet. Atea. Portti. Portti. Trenbidea. Rautatie. Rautatie. Trengeltokia. Jona-asema. Jona-asema. Plataforma. Alusta. Alusta. Zein plataforma. Mikä alusta. Mikä alusta. Zein pista. Mikä kappale. Mikä kappale. Zein trenbagoia. Mikä junavaunu. Mikä junavaunu. Nontako trengeltokia. Missä on jona-asema. Missä on jona-asema. Non daude komunak. Mesedes. Missä kaksoisveeseet ovat kiitos? Missä kaksoisveeseet ovat kiitos? Trengeltokira. Mesedes. Rautatieasemalle, kiitos. Rautatieasemalle, kiitos. Aireportura. Mesedes. Lentokentälle, kiitos. Lentokentälle, kiitos. Gustatuko litzaidake? Haluaisin. Haluaisin. Taksi bat nahi nuke. Haluaisin taksin. Haluaisin taksin. Bidaiatzeko txartela nahiko nuke. Haluaisin matkalipun. Haluaisin matkalipun. Txartel bat. Lippukohteeseen. Lippukohteeseen. Madrilerako trena. Joona Madridiin. Joona Madridiin. Madrildik datorren trena. Joona Madridista. Joona Madridista. Madriletik Pariserako trena. Joona Madridista Pariisiin. Joona Madridista Pariisiin. Lehenik. Ensimmäinen. Ensimmäinen. Lehenengo klasea. Ensimmäinen luokka. Ensimmäinen luokka. Bigarren mailakoa. Toinen luokka. Toinen luokka. Joaneko txartela. Menolippu. Menolippu. Joan etorriko txartela. Menopaluulippu. Menopaluulippu. Ezerretzea, ezerretzea. Ei tupakointia, ei tupakoitsijaa. Ei tupakointia, ei tupakoitsijaa. Zein ordutan ateratzen da trena. Mihin aikaan Joona lähtee? Mihin aikaan Joona lähtee? Zein ordutan iristen da trena. Mihin aikaan Joona saapuu? Mihin aikaan Joona saapuu?
Nontako autobusa Munichera? Mistä kulkee bussi Müncheniin? Mistä kulkee bussi Müncheniin? Seinsen väki. Mikä numero? Mikä numero? Seine Sherleku. Mikä istuin? Mikä istuin? Bosgarene Sherlekua. Istuin numero 5. Istuin numero 5. Eserlekua ke reservatseko chartela. Paikkavarauslippu. Paikkavarauslippu. Ordutegia, ordutegia. Aikataulu, aikataulu. Aikataulu, aikataulu. Leentrena. Ensimmäinen joona. Ensimmäinen joona. Vigaremtrena. Toinen joona. Toinen joona. Persepolisvillage.com. Bost, äsken trena. Viimeinen joona. Viimeinen joona. Dirua. Rahaa. Rahaa. Euroa. Euroon. Euroon. Bankua. Pankki. Pankki. Nontako bankua? Missä on pankki? Missä on pankki? Moneta. Valuutta. Valuutta. Champonak. Kolikot. Kolikot. Aldaketa txikia. Pieni muutos. Pieni muutos. Aldatu, trukatu. Vaihtaa, vaihtaa. Vaihtaa, vaihtaa. Diru trukea. Rahan vaihto. Rahan vaihto. Truke bulegoa. Valuutan vaihtotoimistosta. Valuutan vaihtotoimistosta. Diru piskavat aldatuna ikonuke. Haluaisin vaihtaa rahaa. Haluaisin vaihtaa rahaa. Erosi. Ostaa. Ostaa. Euro erosina ikonituzke. Haluaisin ostaa euroja. Haluaisin ostaa euroja. Truke tasa. Valuuttakurssi. Valuuttakurssi. Seinda cambio tasa. Mikä on valuuttakurssi? Mikä on valuuttakurssi? Biljetevät. Seteli. Seteli. Chequea. Tarkistus. Tarkistus. Bidaiatzeko. Matkustaa. Matkustaa. Bidaiari chequea. Matkasekki. Matkasekki. Kreditua. Luotto. Luotto. Kreditu chartel bat. Luottokortti. Luottokortti. Kutsasain automatikoa. Kutsasain automatikoa. Pankkiautomaatti, pankkiautomaatti. Pankkiautomaatti, pankkiautomaatti. Hotela. Hotelli. Hotelli. Gastechea. Nuorisomaja. Nuorisomaja. Gela. Huone. Huone. Gela obeago bat. Parempi huone. Parempi huone. Gela obeago bat nainuke. Haluaisin paremman huoneen. Haluaisin paremman huoneen. Komuna. Kylpyhuone. Kylpyhuone. Komunarekin. Kylpyhuoneella. Kylpyhuoneella. Komunarikave. Ilman kylpyhuonetta. Ilman kylpyhuonetta. Duchavat. Suihku. Suihku. Konketa. Pesuallas. Pesuallas. Bainugela duen gela bat nahiko nuke. Haluaisin huoneen kylpyhuoneella. Haluaisin huoneen kylpyhuoneella. Eta duchavat. Ja suihku. Ja suihku. Zenbat balio du. Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Garestia. Kallis. Kallis. Oso garestia. Erittäin kallis. Erittäin kallis. Geiegi. Liian paljon. Liian paljon. Persepolisvillage.com. Garestiegia da. Se on liian kallis. Se on liian kallis. Merke. Halpa. Halpa.
Merkeago. Halvempaa. Halvempaa. Logela merkeagorik alduzu. Onko sinulla halvempaa huonetta? Onko sinulla halvempaa huonetta? Balduzu giltza. Onko sinulla avain? Onko sinulla avain? Astea. Viikko. Viikko. Astean. Viikossa. Viikossa. Gau bakoitzeko. Per yö. Per yö. Aire girotua. Ilmastointi. Ilmastointi. Plazarika B, betetä. Ei paikkoja, täynnä. Ei paikkoja, täynnä. Plaza librea, gela librea. Vapaa, huone vapaa. Vapaa, huone vapaa. Badabil. Se toimii. Se toimii. Estabil. Se ei toimi. Se ei toimi. Ducha utxita dago. Suihku on rikki. Suihku on rikki. Erreservatzeko. Varata. Varata. Erreservaa bategin nahiko nuke. Haluaisin tehdä varauksen. Haluaisin tehdä varauksen. Ura. Vesi. Vesi. Utsidazu earla aurkeztea, nire senarra. Sallikaa minun esitellä mieheni Jörl. Sallikaa minun esitellä mieheni Jörl. Uredangarria. Juomavesi. Juomavesi. Ekipajea. Matkalaukku. Matkalaukku. Nire ekipajea. Matkatavarani. Matkatavarani. Maleta. Matkalaukku. Matkalaukku. Maletak. Matkalaukut. Matkalaukut. Nire maleta. Matkalaukkuni. Matkalaukkuni. Nire maletak. Matkalaukkuni. Matkalaukkuni. Maletau. Tämä matkalaukku. Tämä matkalaukku. Maleta ori. Tuo matkalaukku. Tuo matkalaukku. Orian. Se siellä. Se siellä. Angori. Tuo tuolla. Tuo tuolla. Chartelau. Tämä lippu. Tämä lippu. Mochila. Reppu. Reppu. Ekipajea egiaztatzea. Matkatavaroiden tarkastus. Matkatavaroiden tarkastus. Giltzaa. Avain. Avain. Aldaguela. Kaappi. Kaappi. Trenbidea. Rautatie. Rautatie. Iria. Kaupunki. Kaupunki. Eria. Iri txikia. Kaupunki. Pieni kaupunki. Kaupunki. Pieni kaupunki. Eria. Kylä. Kylä. Mapavat. Kartta. Kartta. PersepolisVillage.com. Sairekia. Avata. Avata. Itxita. Suljettu. Suljettu. Pasaportea. Passi. Passi. Txartelaren liburua. Lippukirja. Lippukirja. Poliisia. Poliisi. Poliisi. Ertzaina. Konstaapeli. Konstaapeli. Idigunia. Kaupungin keskustasta. Kaupungin keskustasta. Iri zaharra, alde zaharra. Vanha kaupunki, vanha kaupunki. Vanha kaupunki, vanha kaupunki. Eskuinera. Oikealle. Oikealle. Eskerretara. Vasemmalle. Vasemmalle. Biratu eskuinera. Käänny oikealle. Käänny oikealle. Biratu eskerrera. Käänny vasemmalle. Käänny vasemmalle. Susen susen. Suoraan eteenpäin. Suoraan eteenpäin. Chokoa. Nurkka. Nurkka. Iskinjan. Kulman takana. Kulman takana. Kalea. Katu. Katu. Albokoa. Puoli. Puoli. Beste aldean. Toinen puoli. Toinen puoli. Kalearen beste aldean. Kadun toisella puolella. Kadun toisella puolella. Kalearen amaiera. Kadun päähän. Kadun päähän.
Bankura. Pankkiin. Pankkiin. Emen. Tässä. Tässä. Ään. Siellä. Siellä. Ään. Tuolla. Tuolla. Gertu. Lähellä. Lähellä. Gertu. Lähellä. Lähellä. Kantoiti Gertu. Lähellä kulmaa. Lähellä kulmaa. Urun. Kaukana. Kaukana. Urun. Kaukana. Kaukana. Emendikurun. Kaukana täältä. Kaukana täältä. Elvideä. Osoite. Osoite. Elvideau. Tämä osoite. Tämä osoite. Alvoan. Vieressä. Vieressä. Besainurun, arte. Asti, asti. Asti, asti. Bankuraraño. Pankkiin asti. Pankkiin asti. Iskinjaraño. Kulmaan asti. Kulmaan asti. Kalearen amaieraraño. Kadun päähän. Kadun päähän. Zenbakiak. Numerot. Numerot. Zero. Nolla. Nolla. PersepolisVillage.com. Sortsi, vi. Kaksi. Kaksi. Iru. Kolme. Kolme. Lau. Neljä. Neljä. Bost. Viisi. Viisi. Sei. Kuusi. Kuusi. Saspi. Seitsemän. Seitsemän. Sortsi. Kahdeksan. Kahdeksan. Bederatsi. Yhdeksän. Yhdeksän. Amar. Kymmenen. Kymmenen. Amaika. Yksitoista. Yksitoista. Amavi. Kaksitoista. Kaksitoista. Amaidu. Kolmetoista. Kolmetoista. Amalau. Neljätoista. Neljätoista. Amabost. Viisitoista. Viisitoista. Amasei. Kuusitoista. Kuusitoista. Amasaspi. Seitsemäntoista. Seitsemäntoista. Emesortsi. Kahdeksantoista. Kahdeksantoista. Emeretsi. Yhdeksäntoista. Yhdeksäntoista. Ogei. Kaksikymmentä. Kaksikymmentä. Zenbakiak. Suuria lukuja. Suuria lukuja. Ogei. Kaksikymmentä. Kaksikymmentä. Ogeitavat. Kaksikymmentäyksi. Kaksikymmentäyksi. Ogeitavi. Kaksikymmentäkaksi. Kaksikymmentäkaksi. Ogeitamar. Kolmekymmentä. Kolmekymmentä. Ogeitamaika. Kolmekymmentäyksi. Kolmekymmentäyksi. Ogeitamavi. 32. 32. Ogeita amairu. 33. 33. Berrogei. 40. 40. Berrogeita bat. 41. 41. Berrogeita amar. 50. 50. Irurogei. 60. 60. Irurogeita amar. 70. 70. Laurogei. 80. 80. Laurogeita amar. 90. 90. Eun. 100. 100. Zenbaki oso handiak. Erittäin suuria lukuja. Erittäin suuria lukuja. Eunetavat. 101. 101. Eunetavi. 102. 102. Euneta amabost. 115. 115. PersepolisVillage.com.
Bederatzi, 220. 220. 220. Irureun. 300. 300. Laureun. 400. 400. Bosteun. 500. 500. Seieun. 600. 600. Zazpieun. 700. 700. Sortzieun. 800. 800. Bederatzieun. 900. 900. Mila. 1000. 1000. Miljaeun. 1100. 1100. Mila eta berreun. 1200. 1200. Mila eta bosteun. 1500. 1500. Amar mila. 10 000. 10 000. Eun mila. 100 000. 100 000. Miljoi bat. Miljoona. Miljoona. Maja. Pöytä. Pöytä. Pertsona. Henkilö. Henkilö. Zenbat pertsonarentzat. Kuinka monelle henkilölle? Kuinka monelle henkilölle? Bilagunentzako mai bat nahi nuke. Haluaisin pöydän kahdelle. Haluaisin pöydän kahdelle. Mai augustatuko litzaidake. Haluaisin tämän pöydän. Haluaisin tämän pöydän. Ori nahi nuke hor. Haluaisin sellaisen sinne. Haluaisin sellaisen sinne. Beste mai bat. Toinen pöytä. Toinen pöytä. Beste mairik balduzu. Onko sinulla toinen pöytä? Onko sinulla toinen pöytä? Leioa. Ikkuna. Ikkuna. Leioti kertu. Ikkunan lähellä. Ikkunan lähellä. Menua, mesedes. Valikko, kiitos. Valikko, kiitos. Faktura, mesedes. Lasku, kiitos. Lasku, kiitos. Barne. Mukana. Mukana. Zerbitzua barnean dago. Onko palvelu mukana? Onko palvelu mukana? Sopa. Keitto. Keitto. Enchalada. Salaatti. Salaatti. Amaiketakoa. Alkupala. Alkupala. Postrea. Jälkiruoka. Jälkiruoka. Edaria. Juoma. Juoma. Servitzaria. Tarjoilija. Tarjoilija. Servitzaria. Tarjoilijatar. Tarjoilijatar. Servitzari bati deitzeko. Kutsua tarjoilija. Kutsua tarjoilija. Servitzari edo servitzari bati deitzeko. Soittaa tarjoilijalle tai tarjoilijalle. Soittaa tarjoilijalle tai tarjoilijalle. Ordaindu. Maksaa. Maksaa. PersepolisVillage.com. Ama, bi kafe, mesedes. 2 kahvia, kiitos. 2 kahvia, kiitos. Postre bat nahi duzu. Haluaisitko jälkiruokaa? Haluaisitko jälkiruokaa? Zenbat balio du honek? Kuinka paljon tämä maksaa? Kuinka paljon tämä maksaa? Au. Tämä. Tämä. Ori. Tuo. Tuo. Angori. Tuo tuolla. Tuo tuolla. Auekemen. Nämä täällä. Nämä täällä. Angoak. Ne siellä. Ne siellä. Angoak. Nuo tuolla. Nuo tuolla. Andia. Suuri. Suuri. Andiagoak. Suurempi. Suurempi. Lucena. Suurin. Suurin. Chikia. Pieni. Pieni. Chikiagoak. Pienempi. Pienempi. Chikiena. Pienin. Pienin. Orrela. Kuten tämä. Kuten tämä.
Onela, baina handiagoa. Näin, mutta isompi. Näin, mutta isompi. Obeto. Paremmin. Paremmin. Garestia. Kallis. Kallis. Garestiagoa. Kalliimpi. Kalliimpi. Gutxiago garestia. Edullisempi. Edullisempi. Garestiegia. Liian kallis. Liian kallis. Merke. Halpa. Halpa. Zerbait. Jotain. Jotain. Zerbait merkeagoa gustatuko litzaidake. Haluaisin jotain halvempaa. Haluaisin jotain halvempaa. Horrelako zerbait gustatuko litzaidake. Haluaisin jotain tällaista. Haluaisin jotain tällaista. Bilanabil. Etsin. Etsin. Es horrela. Ei, ei niin. Ei, ei niin. Mila esker. Paljon kiitoksia. Paljon kiitoksia. Ez horregatik. Ole hyvä. Ole hyvä. Momentua. Hetki. Hetki. Eguna. Päivä. Päivä. Astea. Viikko. Viikko. Ilabetea. Kuukausi. Kuukausi. Urtea. Vuosi. Vuosi. Gaur. Tänään. Tänään. Biar. Huomenna. Huomenna. Atzo. Eilen. Eilen. Orain. Nyt. Nyt. PersepolisVillage.com. Amaika.